Kauan sitten jalo ja urhea mies asui korkean vuoren rinteellä. Hän eli perheensä kanssa pienessä, rauhallisessa, vihreässä kylässä. Eräänä päivänä lohikäärme nimeltään Ragnar hyökkäsi Ilmarin kylän kimppuun. Kylän soturit taistelevat urheasti, mutta eivät pystynyt päihittämään ilkeää Ragnaria. Ilmari ja Ragnar ottelivat pitkään, mutta Ragnar oli liian vahva. Unessa viisas näkijä neuvoi Ilmaria asumaan pimeässä metsässä. Ilmari hankki veneen ja purjehti kohti legendaarista metsää, jossa hän asuisi ja keräisi voimiaan. Pitkän ja vaikean reissun jälkeen hän viimeinkin saapui pimeään metsään ja pystytti telttansa. Uusien voimiensa avulla Ilmari taisteli Ragnaria vastaan ja vihdoin päihitti hänet. Ilmari palasi kyläänsä ja elämä oli taas rauhallista. Perkele!